Marssi kohti Miltonin sairaalaa vie koko päivän. Aurinko alkaa laskea, kun kolmikko saapuu ympyrän tekevän pihatien varten rakennetulle omakotitaloalueelle. Miltonin sairaalan torni näkyy Harjanteen päälle rakennettujen talojen välistä. Ensisilmäyksellä talot vaikuttavat tyhjiltä, mutta hyväkuntoisilta. Alue paljastuu Fairlight Hillsiksi postilaatikon kylkeen kaiverretusta osoitekyltistä, ja kolmikko arvelee tämän olevan hyvä yöpymispaikka, josta tähystää Miltonin kaupunginsa keskustaan. Yhden talon autotalli on avoin, ja yllätyksekseen Rex löytää sen perältä Harniskan huoltopisteen, juuri kun Harjanteen kaupungin puolelta alkaa kuulua lähestyvän miesjoukon puheen sorinaa. Kolmikko piiloutuu taloon, Rex sulkee autotallin oven, Kitin kiivetessä talon ullakolle, josta osittain romahtaneen katon raoista ryhtyy tarkkailemaan tilannetta. Bucky sukeltaa talon keittiön ikkunan viereen ja kurkistaa puolittain irti repsottavan ikkunaluukun välistä juuri kun 4 miehen seurue tulee talojen välistä pyöreän tien yli sen keskelle jäätävälle leikkikentälle. Jostain sairaalan suunnasta, kenties lyhtypylväisiin kiinnitetyistä kaiuttimista kuuluu ensin rohinaa ja sitten äänimerkki. Vanhin miehistä, harmaa partainen veteraani, kommentaa muut polvilleen ja aloittaa ilmeisesti rukoushetken. Tuuli narisuttaa rakennusta ja miesten puheesta on vaikea saada selvää, mutta kaikesta päätellen uskonnollisen kuvaston lisäksi kirkkomaan ryöväreillä on ainakin rippeet jostakin ideologiasta. Rukouksen mukaan Jumala kuoli ydinsodassa ja niinpä heidän, kirkonmiesten, pitää toimia Jumalan vihan jakajina. Kolmikko miettii mitä tehdä. Rex olisi halukas ottamaan vankin ja kuulustelemaan tätä, mutta kaksoset olisivat mieluummin häipymässä hyvään yöhön. Kitty laskeutuu alas ullakolta ja pimeän turvin hiipii Fairlight Hillsin ympäri. Miesjoukon tulosuunnasta alas Miltonin kaupunkiin katsoessa näkyy sairaalan ja Fallonin tavaratalon yhteinen parkkihalli ja sen takaa kaupungin osan virastotalon ja bussiaseman yhdistelmä. Ennen sotaa linja-autoliikenne etelään ja länteen lähti Fallonin tavaratalon takaa. Kitin palattua seuraa lyhyt suunnitelmatuokio, jonka aikana he huomaavat viereisen talon ullakolta kajastavan himmeää vihreää valoa, joka tuntuu liikkuvan. Kuin havaintoa korostaakseen lännestä puhaltava yötuuli tuo mukanaan kalmon karjahduksen. Mureketta. Ilmeisesti tämä on ainakin osittain syy siihen, miksi kirkonmiehet leiriytyvät taivasalle johtajan kömpiessä leikkikentän keskellä sijaitsevan ufon majaan. Lopulta kolmikko päättää hiipiä hiljaa pois ja jättää Harniskan autotalliin. Tammikuisen yön lämpötila on laskenut lähelle nollaa ja hengitys höyryää näyttävästi puolipilviseltä taivaalta paistavan kuun valossa. He laskeutuvat rinnettä alas parkkihallin viereen ja etenevät sen heittämässä varjossa kohti sairaalaa. Oudon palaneen käryn haistaessaan he kurkistavat pippoin valonturvin parkkihalliin, jossa näkyy eräänlaisen kuoleman kujanjuoksun sokkeloinen ja ansoitettu labyrintti. Kolmikko kiertää myötäpäivään sairaalan ympäri etsien sisäänpääsyä, mutta päätyvät sitten taistelun jälkeen johdattamana lopulta kaupungin osan tienristeykseen, jossa Bucky huomaa läheisten autonramujen kyljessä sähköpurkauksen jättämiä jälkiä ja maassa panssarin askelten litistämiä laseraseen ammuksia. Bucky ei osaa sanoa, millä ritariseuruetta on ammuttu ja päättää kutsua sitä milloin minkäkin planeetan kuollon säteeksi. Panssarien jäljet kääntyvät ympäri ja suuntaavat sisään sairaalaan sen pääovesta. Sisällä sairaalassa käytävän päässä leijuu Nurse Handy-robotti, jota seurue lähestyy ystävällisin mielin. Heille ei tule mieleenkään, että Codsworthin ja Curien kaltaiset älykkäät ja järjissään olevat robotit ovat poikkeuksellisia. Vasta myöhemmin he muistavat Kilotonin sekatavarakauppiaan Moiran kertoneen, että suurin osa General Atomics-roboteista on sotamoodissa ja täysin hulluja. Sairaanhoitaja-robotti hyökkää Rexin kimppuun polttaen plasmaskalpelilla tälle viiltohaavan vatsaan. Bucky lyö kirveellä irti sen sirkkelikäden ja Kitty ampuu sen Turing-ytimen vaiennetulla pistoolillaan. Sidottuaan Rexin haavan he jatkavat syvemmälle sairaalaan. Sairaalan toisesta kerroksesta he löytävät keskeltä käyttävää siihen hyytyneen Harniskan, jossa on samaisen kuollon säteen jättämiä palonjälkiä ja sähköpurkauksen jättämiä värivääristymiä. Rex tunnistaa Harniskan, se kuuluu hänen isänsä joukkueen ritarille. Tämä on Lambertin perheen Harniska ja sen reaktori on vaurioitunut ja kaikki sähköjärjestelmät ovat lähes täysin tuhoutuneita. Seuraava panssari löytyy portaiden välitasanteelta. Ritari Fournierin panssarin käsi on kuollonsäteen vaikutuksesta hitsautunut koukkuun ja sen ympäriltä lattialta olevista veritahroista voi päätellä myös pilotin kärsineen vaurioita. Kolmas ritari Lacroix'n harniska löytyy seuraavasta kerroksesta toistaan pitkälti samaa tarinaa. Komentaja Leferin harniskaa ei näy. Kolmikko jatkaa kohti sairaalan ylempiä kerroksia. Pian he huomaavat käytävän seinään kiinnitetyn laserturretin, joka on rusennettu rikki, kun joku olisi astunut littaan tyhjän ollut tölkin. Käytävän potilashuoneet ovat selvästi olleet veljeskunnan leiripaikka, mutta
Totta kaikesta näkee, että paikalta on poistuttu todella nopeasti. Makuualustat ovat jääneet paikoilleen. Kolmikko jatkaa veljeskunnan yksikön etsimistä yhä ylöspäin sairaalassa kavuten, kun he lopulta työntyvät ulkoilmaan sairaalan katolle, jossa pystylintujen laskeutumispaikka on käyttökelpoinen. He kääntyvät ympäri ja palaavat takaisin sairaalaan. Ritariseurueen täytyy olla linnoittautuneena jonnekin sairaalan sisällä. Aikansa jälkiä seurattuaan he päätyvät avonaisen hissikuilun luo. Bucky ja Rex virittävät kiipeilyvaljaat sairaalan palontorjuntaletkusta, ja niiden avulla he kiipeävät ylös hissikuilua. Hissin ylin pysähdyspaikka, huoltokerros on avoin, ja vaivoin he saavat kiivettyä sen luo. Juuri kun he ovat kaikki kolme päässeet ylös kuilusta, hissin vaijeri katkeaa, kitaran kielen lailla napsahtaen ja putoaa alas pimeyteen. Käytävän päästä he löytävät veljeskunnan yksikön linnoittautuneena siivousvälinen varastoon. Ritari Lacroix, komentaja Lefebvren oikea käsi ja äitiyden jälkeen toisella palveluskierroksella oleva keski-ikäinen, lihaksikas ja jäntävä nainen tervehtii heitä kehäällä äänellä Rexin ensin annettua oven läpi tunnussanan. Ritari Lacroix kertoo samaisen tarinan, jonka kolmikko on pääpiirteittäin jo päätellytkin. Ritarit kohtasivat vastarintaa risteyksessä. Kirkomiesten käyttäessä tavallisia ampuma-aseita, tyypillisen itsevarmasti ritarit olivat ottaneet hyvän ampumapaikan risteyksen keskeltä, kun yhtäkkiä jostakin Fallonin tavaratalon katolta valtavan kirkas valonsäde kuin salama kirkkaalta taivaalta osui komentajan Lefebvren panssariin ja valokaaret levisivät siitä muihin ritareihin. Komentajan panssarin reaktori sammui heti ja hän huusi harniskan sisältä perääntymiskäskyä. Vaurioituneiden reaktoreiden vuoksi kenelläkään ei ollut tehoja vetää komentajan harniskaa perässään ja ritarikomentaja Lefebvre käski jättämään hänet jälkeen. Muut veljeskuntalaiset pakenivat sairaalaan, jossa yksi toisensa jälkeen he joutuivat jättämään harniskansa ja perustamaan leirin asettaen laserturretin vartioon. Seuraavana yönä kirkonväki oli lähettänyt häiveverhotun hyökkäysrobotin heidän peräänsä ja he olivat perääntyneet ylös hissikuilua pitkin tänne varastoon, jossa he ovat haavoittuneina ilman radiota ja veden käydessä vähin viettäneet aikaa siitä asti. Kitty auttaa haavoittuneita parhaansa mukaan samalla kun seuraaja alkaa miettimään seuraavia askeleitaan. Rexin isä, ritarikomentaja Lefebvre, on ilmeisemmin vankina Miltonin eteläpuolella sijaitsevassa valtavassa televangelistikirkossa. Kolmikko asettuu yöksi muun veljeskunnan seurojen sekaan kenttäkirjurien pitäessä vahtia.